Tervetuloa Tekniikkaparkin videon äärelle. Tällä kertaa meillä on hiukan retrolta kuulostavaa asiaa, nimittäin puhutaan digibokseista. Digiboksit tekivät yllättäen paluun sen myötä, että nämä nykyiset antenniverkon DVB-T-lähetykset ovat päättymäisillään tuossa ensi vuoden puolella. Sen myötä sitten jotkut digi-TV-vastaanottimet, oli se sitten televisio tai digiboksi, eivät enää kykene sitten tätä uudenmallista DVB-T2-lähetystä vastaanottamaan. Alkujaanhan digiboksit tulivat markkinoille silloin, kun lähdettiin siirtymään analogisista telkkarilähetyksistä digi-TVn puolelle. Nyt on siis vastaava siirtymä, joskin hiukan erilaisilla teknisillä yksityiskohdilla käsillä. Tuossa aikaisemmin Tekniikkaparkin somekanavissa hiukan pohdiskelin, että ovatko digiboksit tekemässä paluuta. Tämän myötä sitten järkeilin, että kaipa mun pitää myös selvittää, että tekeekö näillä nykypäivän digibokseilla yhtään mitään. Ja sen takia tällä kertaa testissä Denverin DVB-T2 yhteensopiva digiboksi malliltaan DTP148. Onko tämä hitti vai huti? Se selviää nyt. Tervetuloa mukaan. Tekniikkaparkki.fi. Niin, joku tietysti voisi kysyä, että ovatko nämä digiboksit nyt enää tänä päivänä välttämättä tarpeellisia. Ongelmanhan voi kiertää vaikkapa ostamalla ihan uuden telkkarin, josta tämä vastaava viritin osa sitten löytyy sisäänrakennettuna. Ja tottahan tuo, kyllä uusi televisio tarjoaa monipuolisemmat toiminnot, todennäköisesti myös vinonpinon erilaisia äly-TV- ja verkkotoimintoja ynnä muuta. Joten siinä mielessä varsinkin ykköstelkkari osalta voi olla ihan hyväkin idea päivittää uuteen laitteeseen. Mutta on kotitalouksissa varmasti paljon myös niin sanottuja kakkostelkkareita tai vaikka mökkitelevisioita, hiukan vanhempia laitteita, joita katsotaan myös vähemmän, mutta kuitenkin olisi vielä kiva pitää ne käyttökuntoisina. Ja ehkäpä siihen saumaan tällainen erillinen digiboksi vielä voisi sopia, mikäli nämä on kunnollisia käytettävyydeltään. Ja tämä Denver osuu myös mielenkiintoiseen hintaluokkaan noin 40 euron tietämiin, jolloin voisi ajatella vielä, että tämän ostaminen olisi mielekästä, kun kyse on muutamista kympeistä, verrattuna siihen, että television uusiminen, toki TV-ruudun koosta riippuen, on sellainen vähintään 200–500 euron projekti. Säästäähän siinä, jos boksilla saa vielä nykyisen telkkarin käyttöikää jatkettua. Mutta sitten tietysti siinä samalla kääntöpuolella tulee tämä 2 kaukosäätimen ralli ja ylipäänsä yksi ylimääräinen laite siihen telkkarin viereen, joten jokainen itse miettiköön, että onko tämä saavutettu hyöty vaivan ja kiusan arvoista. Pidemmittä puheitta mennäänpä tutkimaan, että millainen laite täältä laatikosta oikein löytyy. Tämä digiboksi tulee varsin pienessä paketissa, mutta katsotaan mitä tänne laatikkoon oikein mahtuu. Noin. Näin ohjekirjanen löytyy tuosta päältä siinä kannesta päätellen. Tää on tuossa alkuvuodesta 2024 painettu maaliskuussa tuo opaskirjanen ja sitten täällä on näin niin kuin sulassa sovussa sikisokiin kaikki nämä kamppeet, mitä mukaan kuuluu. Eli no, verkkovirtalaite, tietenkin kaukosäädin. Katsotaan tätä kohta vähän tarkemmin. Kaukosäätimen patterit ja sitten itse tämä boksi. Hei, nyt päästään irrottaa taas tältä suojamuoveja. No, liitännöistä pari sanaa. Antenniliitäntä niin kuin digiboksissa voisi olettaa sitten 2 erilaiselle näyttötyypille löytyy liitännät, eli tämä perinteinen SCART-liitin, tokihan sitä nyt oli myös joissakin vähän vanhemmissa taulutelevisioissa, mutta myös putkitelkkareihin voisi kuvitella yhteensopivuutta löytyvän, ja sitten tämä HDMI-liitin, joka on nykylaitteessa se hiukan yleisempi ja modernimpi tapa kytkeä nimenomaan teräväpiirtokuvaa. Sitähän ei SCARTista tule. No joo, ja sitten tietysti vielä virtaliitin. Ja tätä kyllä hiukan ihmettelen, että miksi täällä on tällainen RJ45 verkkoliitin täällä laitteen kyljessä, mutta se ehkä selvinnee, jos on selvitäkseen. Ja USB-liitäntä on muuten myös tässä etupaneelissa. Kaukosäädin on
todella kevyt ja muovinen. Tää ei oikeastaan paina juuri mitään, mutta halvan näköinenhän se myös on, ei siitä pääse mihinkään, jos laitekin halpa oli. Mitä tähän käyttöoppaaseen tulee, niin täältä kaiketin löytyy myöskin suomen kieli, kun aikansa selaa. Kyllä vaan täällä suomenkieliset ohjeet. Sanoisin, että hiukkasen on pienehköllä fonttikoolla opas kirjoitettu, eikä näistä ihan hirveästi näistä kuvistakaan erota harmaata tekstiä harmaalla pohjalla, mutta katsotaan, jospa tämän boksin kanssa päästään sinuiksi ohjeista huolimatta. No, ensinnäkin valitaan täältä alueeksi Suomi ja sitten kieli. Katsotaan, löytyykö täältä suomea vaihtoehtona. Vähän näyttää siltä, että ei löydy ainakaan tällä ohjelmistoversiolla, mutta näyttötila varmaan voitaisiin asettaa vähän korkeammaksi, vaikkapa tuosta noin. Ja toimii. Sittenpä nämä lähtikin samoin tein kanavahaku käyntiin. Näin kelailtiin hiukan nopeutetusti tämän kanavahaun ohi. Ja nyt alkas haku olemaan valmis ja sieltä nyt löytyi nämä vähän kaiken sun moista. Nopea vilkaisu myös tähän laitteen kuvaruutukäyttöliittymään, eli täältä nyt esimerkiksi OK-napilla saa näkyville kanavalistan, josta sitten voi haeskella katsottavaa, ja ohjelmaopaskin on olemassa, joskin näyttää melko ahtaalta tämä ruutu, eli jää paljon hukkatilaa tuohon EPG-ympärille, ja täältä näyttää sitten taas asetusvalikot boksissa. Nyt on Denverin digiboksi purettu paketista, otettu käyttöön ja myöskin saatu ensimmäiset tuntumat, että minkälaista laitteesta tässä oikein mahtaa olla kyse. Ja no, ensituntuma on tietysti se, että tämä on kautta linjan todella kevyt ja muovinen vekotin. Siinä määrin alkaa jo epäilyttää, että onko tässä nyt sitten käyttökelpoista rautaa juuri ollenkaan, mutta kyllä se kuitenkin toimii. Sieltä TV-kuva ilmestyy ja lähetykset näkyvät ruudulla niin kuin odottaa saattaa, mutta se, että minkälainen se käyttökokemus on, niin se on sitten hiukan toisenlainen tarina. Nimittäin totta puhuen täytyy sanoa, että laitteen halpuus näkyy kyllä hyvin monessa eri käänteessä. Kuvaruutuvalikot ovat vanhahtavan näköiset kuin jostain 10 vuoden tai 15 vuoden takaa repäistyjä, eli todennäköisesti myöskin laitteen suoritinteho on sieltä hiukan matalammasta päästä, eikä tuohon ohjelmistokehitykseen ole laitteessa juurikaan panostettu. Kaukosäädin on myös tämän itse boksin tavoin hyvin kevyt rakenteinen, suorastaan höyhenen kevyt, siitä huolimatta, että täällä on jo patterit sisällä. Ja tämä näppäinasettelu on melkoisen ahdas ja sekava, eli tähän on tavallaan heitelty nämä eri näppäimet tuollaisiin pienimuotoisiin rykelmiin ilman mitään ihan selkeätä tällaista logiikkaa. No okei, kyllä tietyt asiat niin kuin nuolinäppäimet ja numeronäppäimet nyt pääosin on järkevissä paikoissa, mutta ainakin meikäläiseltä kesti hiukan aikaa totutella siihen, että mistä kulmasta mikäkin toiminta tässä kaukosäätimessä löytyy. Yksi jännä yksityiskohta muuten se, että tämä kaukosäädin tuntuu käyttävän varsin yleisesti käytössä olevia infrapuna-komentoja, nimittäin nämä studion LED-valonauhat, mitä tässä somisteena on Tekniikkaparkin taustalla, nämä LED-valonauhatkin alkoivat tottelemaan tätä samaa digiboksin kaukosäädintä, joten piti hetkeksi aikaa laittaa valot pois päältä. Käytettävyyspuolella ihan se perusvastaanottimen käyttö on aivan ok, eli sieltä tosiaan niin teräväpiirron kuin tavallisen tarkkuuden kanavatkin näkyvät ja ne kanavahaulla löytyvät, joten siinä ei mitään pulmaa. Myöskin perustoiminnot niin kuin kanavan ohjelmatietoinfot ja EPG-ohjelmaoppaat sieltä löytyvät niin kuin arvata saattaa. Jälleen kyllä hiukan karun näköisillä kuvaruutuvalikoilla, mutta toimittavat asiansa. Vähemmälle käytölle todennäköisesti jää tämä Ethernet-verkkoliitin täällä laitteen kyljessä, vasemman kyljen puolella. Nimittäin valikoita naputeltua, niin en löytänyt tuolle liitännälle
yhtään mitään muuta käyttöä kuin sen, että boksilla voi hakea ennalta määritellyille tai itse valituille kaupungeille säätiedot. Ei mitään muuta. Siis ei mitään muita verkkotoimintoja, mutta siitä huolimatta tuo verkkoliitin on tänne kylkeen katsottu tarpeelliseksi viritellä ja väittäisin, että sen verran kömpelö on kliksutella tuolta valikkojen uumenista tätä säätietosovellusta esille, että aika moni on kyllä tuon tiedon kaivannut jo tietokoneelta tai kännykästä esille. Sitten niitä muita lisätoimintoja, jotka ilmestyvät käyttöön lähinnä tämän etupaneelissa olevan USB-liitännän kautta. Siellä puolella tarina on tavallaan ehkä hiukan positiivissävytteisempi kuin on verkkoliitännän kanssa. Nimittäin ehkä jopa hiukan yllättäen, niin tämä laite osaa myös nauhoittaa TV-lähetyksiä tuohon etupaneeliin kytketylle USB-muistitikulle. Eli tämä vekotin tarvittaessa toimii peruslaatuisena tallentavana digiboksina. Olkoonkin, että tällä ei voi samaan aikaan katsella muita kanavia, eli käytännössä vaan tallennetaan sitä samaa ohjelmaa, mikä TV-ruudulla näkyy. Mutta no, yhtä kaikki on sekin tyhjää parempi. Ja mielenkiintoinen seikka on sekin, että tälle muistitikulle tallennetut ohjelmat ovat aika lailla standardin mukaisessa muodossa. Eli jos ton tikun ottaa irti boksista ja tökkää kiinni vaikka tietokoneeseen, jossa on VLC, Media Player, soitinohjelmisto asennettuna, niin sieltähän ne TV-tallenteet näkyvät ilman mitään ongelmaa. Tämä ei nimittäin USB-muistille tallentavissa TV-laitteissa ole aivan itsestäänselvyys. Osa laitteista alustaa muistitikun sellaiseen muotoon, että se toimii vain sen kyseisen television tai boksin kanssa yhteen, eikä sitä tietoa voi sitten muualle siirrellä. Siitä siis plussaa. Myöskin tämän USB-liitännän kautta onnistuu ainakin näin alustavien kokeilujen perusteella muutamien tuttujen formaattien toistaminen. Kokeilin nimittäin soittaa MP3-tiedostoja, MP4-videoita ja JPG-kuvia USB-muistitikun kautta. Ja kaikki nämä 3 edellä mainittua formaattia toimivat sinänsä aika ongelmattomasti. Olkoonkin, että edelleen varsin perustavanlaatuisen ja karun käyttöliittymän kautta, mutta jos niitä formaatteja nyt haluaa TVn kautta toistaa, eikä tuollainen, sanotaanko hiukan kulmikas käyttöliittymä haittaa, niin johan toki toimii. No, yhteenvetona, mitä tästä testistä nyt sitten jäi käteen ja voiko tällaista digiboksia suositella käyttöön? Ei tämä mikään käytettävyyden riemuvoitto ole, joten sellaista sulavaa nykypäiväistä käyttökokemusta kaipaavalle en nyt mitenkään erityisen innolla tätä laitetta suosittelisi, mutta samaan aikaan ainakin itsestäni löysin kyllä sen verran kärsivällisyyttä myös tämän laitteen ääreltä, että jos tilanne on tuossa alussa kuvatun kaltainen, eli sulla on yksi ylimääräinen sinänsä toimiva ja sopivan kokoinen televisio, vaikkapa sitten siellä mökillä, ja haluaisit sitä vielä jonkun aikaa käyttää myös sen jälkeen, kun nämä tavallisen tarkkuuden DVB-T-digilähetykset päättyvät, niin tämä vehje sopii siihen käyttöön. Tällä pystyy vielä TVn käyttöikää jatkamaan, eikä se perustoiminnallisuus nyt mitenkään tuskastuttavan huonoa ole. 40 hinta, no se on ehkä hiinä ja hiinä kipurajoilla. 100 en välttämättä enää tällaisesta boksista maksaisi. Silloin jo kannattaisi harkita, että olisiko se television uusiminenkin sitten jo ajankohtaista, mutta näillä hinnoilla, näillä toiminnoilla ehkäpä se muutaman kympin hintalappu on vielä perusteltua. Tällaisia digiboksitunnelmia tällä kertaa tällä Tekniikka Parkin videon äärellä. Kiitoksia kun olit mukana. Moi moi!